Olisiko merchin aika? Tää näyttää enemmän joltain puulta kuin tribaalikuviolta. Tää on työmaa. Mä en enää ikinä, en ikinä revi farkkuja. Mä en jaksa. Moikka! Tässä videossa me tehdään jotain erittäin jännittävää. Musta tuntuu, että mä sanon noin mun jokaisen videon alussa. Mut anyway, me tuunataan mun rumista vaatteista taas hienoja, että mä voin käyttää niitä, että mun ei tarvi ostaa lisää vaatteita. Säästetään luontoa! Kelatkaa, kuin hyvä idea! Okei, pakko myöntää, että tää siis ei ollut tyyli ollenkaan mun idea. Mä näin Emma Chamberlain video, missä se tuunasi sen vaatteita. Ja mä oon miettinyt nyt tosi pitkään, että mä halusin tuunaa mun vaatteet, koska mulla on oikeesti vaatteet, mitkä on ollut joskus hienoja, mutta nyt mä oon vaan kyllästynyt niihin, mä en käytä niitä. Niin tää idea on nyt vähän niinku häneltä, että silleen... Kiitos tästä. Ja mulla ei ole vielä mitään hajua, mitä mä en tehdä. Mä oon vaan ostanut kaikki tekstiilimaaleja ja kaikkea. Ei tiedä mitä tapahtuu, tässä voi tapahtua vaikka mitä. Mennään kattoo. Mitä tapahtuu? Voi voi, mua vähän pelottaa, mitä tässä tapahtuu. Näin pidemmittä puhetta, me voidaan lähteä suoraan tuunaamaan vaatteita. Mulla on ihan ekana uhrina oranssi paita. Mulla tulee siis mieleen pelkästään työmiehet tästä, koska tää on ihan tavallinen. Ja siis tää on ostettu työmiesten liikkeestä, niin mä en yhtään ihmettele, että miten mulla tulee mieleen työmies. Mä ostin vähän kaikkea tavaraa, tekstiilikyniä. Miks noin kovaa? Kahta eri tekstiilimaalia, tämmösiä silitettäviä kirjaimia, hologrammikukkia. Ja mä kelasin siis olla niin rohkee, että mä vetäisin tähän paitaan tän tyylistä kuvioa. Tää on kai joku tribaali tän kuvion nimi. Mä en oikeestaan sille osaa piirtää, mä yritän katsoa tosta mallista, niin mä piirrän eka ihan vaan tussilla. Jos tää epäonnistuu, niin sitten me voidaan vaan niinku unohtaa tää. Mitenköhän se vois mennä? Mä en tiedä, pitäisikö se mennä niinku tästä, vai olla joku semmonen pieni kuvio täällä. Ja vaikka tuolla. Mua pelottaa, mitä tästä tulee. Tehdään nyt tähän ensin tämmönen... Ai hemmetti, voi naurattaa. Mun puhelin just lakas. Mä kyllä kusin tän jo tän kuvion. Tästä voi tulla ihan hieno, tai sit ei. Aina pitää yrittää olla oman elämänsä taiteilija. Jos mun kuvisopettaja näkisi tän, se olisi niin onnellinen, että mä teen taidetta vapaa-ajalla. Tää on pelottavaa, se ku sä näyttelet ilman, tai teet jotain ilman suunnitelmia. Improvisoi! Joo, kiitos! Tää on niin pelottavaa improvisoida tässä. Tää näyttää enemmän joltain puulta kuin tribaalikuviolta. Okei, lowkey tästä tuli ihan hieno. Nyt te pääsette näkemään timelapsin, kun mä väritän tän mustalla. Mä katson, että teekö mä tän maalilla. Vai tussilla? Mä testailen molempia. Musta tuntuu, että kynä saattaisi olla niinku tarkempi. Siis, miksi tää kynä on tämmönen? Pitäisköhän ehkä lukea ohjeet, miten tää käytetään. Siis oikeesti, tää on nyt valmis. Mulla meni varmaan 1,5 tuntia maalata tää. Mä en tajua, miten mulla meni niin kauan. Mutta siis, tää pitäis niinku silittää. Tää lukee täällä pullon takana. Mä oon ihan saakelin ylpeä, miltä tää näyttää tällä hetkellä. Mä en olisikin uskonut, että mä onnistun tämmöisessä. Mulla meni vähän maaliin tänne. Musta tuntuu, että ne lähtee pesussa, jos mä en kiinnitä näitä. Tää on niin hieno. Tää on niin hieno. Tehdään nyt tän vähän helpompi juttu. Nimittäin nämä housut. Nää on liian pitkät ja mä tiedän about-tierallaan, mistä mun pitää leikata, niin mun ei tarvii sovittaa näitä päälle. Siinä on aina ollut ongelma, että mä en oo pystynyt käyttämään näitä sen takia, että nää on vähän liian isot, niin pitkät. Et sit ne joutuu aina kääriä, mä en tykkää kääriä mun housuja. Ja näin ihan vaan kuulkaas vapaalla kädellä vedetään. Ja mä vaihoin vähän rennommat housut, koska alkoi painaa noin. Ihan näin vaan ronskisti mä leikkaan. Mä oon tehnyt siis mun varmaan puolille housuista tälleen. Sitten nää vois vielä niinku kuumaliimata tonne sisäpuolelle. Näin ammattimaisesti mä näitä juttuja teen. Ja sitten nämä voit tehdä itsellesi vaikka pannan näistä. Nää on sillä selvä. Mun on pitänyt tehdä toi varmaan vuoden ajan ja mä en oo ikinä saanut sitä aikaiseksi. Ja nyt mä tein sen. Siis nyt nää housut on aivan täydellisen pituiset. Siis nää niin kun menee just ja just tohon rajalle. Eikä laahan maata, eikä tarvi kääriä. Aivan täydelliset.
Otetaan toiset housut heti tähän perään. Mulla on siis tämmöset farkut. Mä en muista, mistä mä nää on ostanut, jostain vaikka H&M:stä. Mä leikkasin noin lahkeet. Nää on jotenkin, nää fittaa ihan hassusti. Ottakaa, mä laitan nää päälle, niin mä voin demonstroida. Kuten näette, niin nää on vähän semmoset niinku tosi tiukat tästä ylhäältä ja sitten ne levenee tuonne alaspäin, niin mä en käytä tän tyylisiä farkkuja niinku ollenkaan. Näitä viivat. Voi perse, ei mennyt samaan kohtaan. Sitten mä otan sakset, rakkaat ystävät. Näin, nyt mulla on tämmöset niinku aukot täällä. Ja sitten alkaa se kaikista vaikein osuus, tai siis työllistävin osuus. Tää on ihan täydellinen. Tämmönen lyijytäytekynä, mutta täällä ei ole lyijyä. Mä teen silleen, että siis tähän varmaan joku oikea työkalu, mutta mä otan tän ja mä alan niinku vetää alaspäin täältä näitä valkoisia lankoja. Jotkut katkee, sille ei voi mitään, mut sit osa jää tämmöseksi. Mä aloitin siistillä paikalla ja nyt tää on niinku mess isolla M:llä, mutta tää on työmaa. Mä en enää ikinä, en ikinä revi farkkuja, mä en jaksa. Ihan kamalaa, siis hyi helvetti. Mulla meni tässäkin varmaan tuntia, kun sain noin auki. Mutta ne on nyt hyvin, ne on eri kohdilla, joka oli vahinko, mutta ne näyttää hyvältä, kun ne on eri kohdilla. Ja mä oon ihan onnellinen, että ne ei mene niinku samalle kohdalle, niin ne näyttää just silleen erilaiselta ja uniikilta. Siis mä en oikein tajuu, miten nää laitetaan kiinni. Siis tässä on joku tämmönen tikku, mikä tuli mukana. Mut mä päätin ensimmäiseksi sanaksi, koska tää on mun lempisana. Ei sillä, että mä oon boss, mut boss on mun lempisana. Siis tää irrotetaan tästä kalvosta. Sit mä laitan tän jotenkin vähän silleen vinoon. Tällä painetaan tää silleen, että toi muuttuu harmaaks. Niin sit se niinku aina sprinttaantuu siihen. Sit tää vaan irrotetaan ja tadaa! Meillä on kirjain. Tässä on 112. Niin mun mielestä se olisi aika hyvä, niin sit jengi muistaa. Tai niinku muistetaan, tietkö, että mihin numeroon soitetaan, kun tulee hätätilanne. Mä kävin pesemässä meikit ja kaikkea. Mä oon ihan sairaan väsynyt, niin jatketaan huomenna tän parissa. Mä unohdin kertoa teille, mutta ilman kameraa. Kana teriyaki bifara chicken. Mä aloin vaan maalaamaan tähän ja mä maalasin Hello Kittyn. Hello Kittyn. Hello Kitty. Miksi tää kuulostaa tyhmältä? Se epäonnistui vähän noista viiksistä, niin mä maalaan tähän huomenna vähän lisää. Palataan 12 tunnin päästä. Erittäin hyvää huomentapäivää. Heräsin tossa vähän aikaa. Ja päätin heti ryhtyä hommiin, nimittäin mulla on paljon tekemistä. Tää keskari epäonnistui ja nämä epäonnistui. Joten nämä korjaan silleen, että teen tähän pienen hymynaaman, semmosen niinku smilin. I like your cut, G! Noi farkut oli ihan liian iso projekti. Mä en enää ikinä tee tommosia revittyjä farkkuja. Mä en jaksa. Mä en ehkä ihan onnistunut tässä maalaamisessa, mutta nää on paljon paremmat nytte kuin aikaisemmin. Ja mä ehkä voisin jopa käyttää näitä. Mutta nyt tehdään vähän yksinkertaisempi. Ja tästä mä oon oikeesti aika innoissani. Siis tää on ihanaa kuvioa tää paita. Mutta tää jotenkin fittaa ihan sikahuonosti. Ja ei näytä hyvältä. Sen takia mä en oo käyttänyt tätä. Nytten otetaan meidän taikasakset. Ja leikataan. Mutta tällä kertaa mä laitan tämän päälle ja mä katson, miten mun kannattaa tää leikata. Mä leikkaan tän kouluksen pois. Mä leikkaan tätä vähän lyhyemmäksi. Ja sit mä leikkaan nää hihojen nää. Tästä tulee vähän semmonen niinku repelöinen. Että toivottavasti tää menee hyvin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Tää on niin paljon parempi! Oh my god! Tän takia mä oon kalliolukiossa. Mä oon niin luova ja hyvä. Siis tää paita on ehkä yksi mun lemppareista. Tää on niin chillin näköinen. Ja siis mä vaan rakastan tätä ihan sikana, vaikka mä en edes tehnyt tälle paljon mitään. Tää on niinku ihan täydellinen. Toivottavasti tekin tykkäsitte näistä, koska sit se on vähän noloa, jos mä oon ainut. Sitten vähän maalaillaan ja leikellään. Nimittäin mä sain tämmösen topin synttärilahjaksi. Ja mä rakastan tätä toppia tämmösenäkin. Mä haluun niinkun... Okei, nyt mun on mut olkaa hiljaa. Mulla on siis kolme tämmöstä samanlaista toppia, niin mä halusin tehdä yhdelle jotain spessua. Mä mietin tosi pitkään, mitä, niin minkä värin mä otan ja värin valkoiseen. Ekana otetaan nämä toppaukset pois täältä. Mä en oo sit mikään ammattilainen vaatteiden kanssa. Mä vaan teen, koska tää
on rentouttavaa ja luovaa. Mä päätin, että mä maalaan tähän pääkallon, koska mä oon rakastunut pääkalloihin. Mä teen sen tuohon keskelle. Oh my god, mun mielestä tää on hyvä. Tää on mun mielestä ihana simppeli. Mä haluaisin tehdä tän silleen vähän niinku monella värillä. Mä en halua sitä noin päin, mä haluan sen just peilikuvana. Nyt taas taiteilija sielu päästetään ulos paperille. Paidalle. Siis tästä tuli niin hyvä. Ai helvetti. Siis mä rakastan tätä toppia. Siis tässä on joku semmonen oma vibe, mitä mä en osaa selittää. Olisiko merchin aika? Nyt olemme yläkerrassa ja... on aika silittää nämä vaatteet, mihin mä oon maalannut. Mä oon niin ylpeä tästä vieläkin. Ja siis tää pitää tehdä sen takia tälleen, koska tää kiinnitetään tähän. Vähän levisi. No, ei se sopii tuohon. Nyt tehdään vähän tämmönen yksinkertaisempi juttu. Tää fittaa hassusti tästä niinku alhaalta. Tää, mä halusin, että tää on semmonen niinku kivan näköinen, mutta koska se aina menee sille pitkästi, niin sit mä en ikinä käytä tätä. Joten mä keksin aika hyvän ratkaisun ja mä toivon, että tää toimii. Nimittäin tästä ei sitten ole paluuta enää. Nimittäin käytetään kuumaliimaa. Mä en ala ompele mitään. Ja me ajetaan kuumaliimata tää resori tänne sisäpuolelle näin. En tiedä miten tää toimii, mutta testataan nyt. Toivotaan, että se ei tuu tosta mitenkään läpi toi kuumaliima. Mä vihaan kuumaliimaa, mutta on kaikista parhain juttu tai helpoin juttu tehdä. Okei, se ei tuu läpi, mutta se, mä laitoin sitä väärään kohtaan. Mitä sä teet tolle? Askartelija. Miten piis ja askartelu liittyy yhtään toisiin? Se oli mun refleksi. Piis! Joku reaktio siis. Piis. Tää näyttää paremmalta, mutta tää ei mennyt silleen, mitä mä kelasin. Okei, okay, no ei ollut mikään menestys tää juttu. Mä en niinku osaa päättää, onko tää hyvä vai ei, tää huppari. Et, tää on niinku aika perus. Katsotaan, tuun mä käyttää tätä ikinä. Okei, mut hei, tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte näistä vaatteista. Mulla pitäisi toimia nyt kommentit, koska mä oon täysikäinen. Niin kommentoi tonne alas, mikä näistä oli sun lemppari ja mitä sä itse käyttäisit. Okei, mut hei, jos et sä tilannut mun kanavaa, niin tilaa se ja laita ilmoitukset päälle, niin saat aina ilmoituksen, kun mulla tulee uusi video, niin sä et missaa ikinä mitään. Mulla on tosi paljon seuraajia, tai siis niinku mun kanavan katsojia, ketkä ei tilannut mua, niin olisi kiva, että te tilaisitte mun kanavan. Me nähdään ensi videossa, joka tulee tosiaan pian. Se olis moi moi! Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Got nowhere to go, stuck inside his prison cell. Bye-bye, now you're gone. Look, the cat is in the cradle.